tulkaa peremmälle. Tervetuloa Horrontien paritalopuolikkaan esittelyyn. Nyt päästiin heti eteiseen, jossa on korkeat isot peilikaapit heti vastassa odottamassa. Peilikaapeissa on paljon säilytystilaa, jossa on myös paljon koreja pyykinhoitoa varten. Ja peilikaappiin mahtuu varmasti myös koko perheen ulkoiluvaatteet. Siirtyessä eteisestä kohti olohuonetta nähdään takaseinällä koko asunnon leveydeltä lasipintaa, ja rakentamisaikana tässä talossa on otettu huomioon mahdolliset lisävarustelut, mitä asiakkaat haluaa lisätä taloon. Esimerkiksi vinyylin alla tässä on takkavaraus, eli vinyylin alla menee takalle korvausilmaputki, joka menee laataan sisältä sokkelista läpi, ja välipohjassa on myös otettu huomioon tämä takkavaraus. Ei tarvi siis koko välipohjaa räjäyttää, jos haluaa takan. Talossa on myös vesikiertoinen lattialämmitys, ja takkavarauksessa on otettu huomioon vesikiertoinen lattialämmitys, joten sen kanssa ei tule ongelmia. Ja nyt siirtyessä olohuoneesta liukuoven kautta takapihalle päästään terassille. Ja terassilla on otettu huomioon, jos asukas haluaa pistää tänne jakutsin. Nimittäin terassin alla tässä kohtaa täällä menee sähkövaraus, eli jakutsin sähköt on jo tuotu valmiiksi tänne terassin alle. Ja meillä on myös kaivo ulkona valmiina. Jos jakutsi täytyy tyhjentää, niin kaivo on oikea paikka, mihin jakutsin vedet tyhjennetään. Ulkona on myös vesipiste pihanhoitoa varten ja myös sitä mahdollista jakutsia varten. Takaisin sisälle tullessaan mennäänpäs olohuoneen kautta keittiöön. Ja keittiössä meillä on laadukkaat Electroluxin kodinkoneet. Meillä on Electroluxin keittotaso, induktioliesi, jossa on aktiivihiilisuodatin. Sitten meillä on Electroluxin integroitu mikroaaltouuni ja uuni, ja tässä mikrossa on myös uunitoiminto, eli tässä pystyy periaatteessa käyttämään molempia laitteita uunina halutessaan. Keittiössä on paljon työtilaa, tää on vähän semmonen avoimen aamiaiskaapin tyylinen ratkaisu, ja keittiöstä löytyy todella paljon säilytystilaa, esimerkiksi tässäkin on 120 senttiä leveä aselaatikko. Ja muutkin laatikot on suuren kokoisia. Normaalit kodinkoneet löytyy, kuten Electroluxin astianpesukoneet. Ja meiltä löytyy tietysti myös jääkaappi ja pakastin. Siirtyessä kohti alakerran WC:tä ja kodinhoitohuonetta. Eli alakerrassa tietysti WC, jossa on myös Noblessan laadukkaat kalusteet, ja laatoitus on taattua laatua, isoa 30x60 seinälaattaa. Kodinhoitohuoneessa on myös peililiukuovet, jonka taakse on piilotettu kaikki talotekniikka, eli vesi-ilmalämpöpumppu ja koneellinen ilmanvaihtokone on kaikki tämän takana. Sitten meillä on kalusteissa mahdollisuus pistää tähän pesutorni, ja totta kai kodinhoitohuoneesta pääsee myös suoraan pihalle, jotta likaisten rattaiden tai eläinten kanssa ei tarvitse tulla pääovesta sisälle. Ja yläkertaan mentäessä päästään gradon laadukkaita leijuvia portaita pitkin, ja myös talon toinen keskipiste on nämä suuret ikkunat täällä eteisessä. Saapuessa täällä on 3 makuuhuonetta, josta ensimmäinen on tässä vasemmalla. Tää on makuuhuoneesta pienin, ja tää soveltuisi erinomaisesti esimerkiksi työhuoneeksi tai vaikka lastenhuoneeksi. Täällä on myös säilytystilaa valmiina, ettei kaikkia kaappeja tarvitse tuoda tänne itse. Sitten seuraava makuuhuone on jo hieman isompi, ja tääkin sopisi erinomaisesti esimerkiksi lastenhuoneeksi tai työhuoneeksi. Ja tarvittaessa tää on niin iso huone, että tästä voisi tehdä jopa 2 huonetta. Sitten tämän oven takaa päästään master bedroomiin, jossa on totta kai oma parveke. Parvekkeelta päästään katsomaan ihania maisemia. Ja takapihalla näkyy myös kohteen oma autokatos.
Autokatoksesta myöhemmin lisää, siellä on meinaan puolilämmintä säilytystilaa. Master bedroomiin kuuluu myös oma walk-in closet. Walk-in closet on tällä hetkellä tyhjä, jotta sinne voi pistää haluamansa säilytysjärjestelmän, mutta kaupanteon yhteydessä voidaan sopia sinne jo valmis järjestelmä, jos haluatte. Sitten siirtyessä master bedroomista kohti kylpyhuonetta pitää vielä mainita ennen kuin siirrytään sinne, että tässä makuuhuoneen päällä on otettu aurinkopaneeleille varaukset huomioon, joten tässä on tuplamäärä kattotuoleja. Jos haluatte aurinkopaneeleita katolle, sekin on myös mahdollista. Mutta nyt siirtyessä kohti kylpyhuonetta, täällä on himmentimet valoissa, niin kuin on myös alakerran olohuoneessa, jotta tunnelman voi säätää itselleen sopivaksi. Sitten meillä on tupla-altaat, paljon peilikaapitilaa, suuret peilikaapit, jossa on myös pistorasiat sisällä. Sitten meillä on erikseen tässä vessa, jossa on myös hyvin säilytystilaa. Kylpyhuoneessa on myös tietysti tuplasadesuihkut, ja tää on henkilökohtaisesti mun mielestä iso juttu, että kylpyhuoneessa on 2 suihkua yhden sijasta. Ja totta kai myös suomalaiseen kotiin kuuluu oma sauna, jossa on harvian kiuas. Ja sitten viimeisenä bonuksena vielä, täällä on amerikkalaistyylinen pesutornihuone, johon on mahdollista pistää pesutornin ja sitten vielä ovi erikseen kiinni, jotta äänet ei kuulu läpi. Master bedroom ja kylpyhuone kombon on mahdollista eristää muusta talosta pistämällä oven lukkoon. Autokatoksen yhteydestä löytyy myös puolilämmintä säilytystilaa. Molemmilla asunnoilla on noin 7,5 neliöä tätä lämmintä säilytystilaa. Ja takapihalta löytyy tosiaan A-asuntoon 2 auton autokatos. B-asunnolla on sitten taas autokatospaikka edessä ja B-asunnolla on paljon tilaa etupihalla, johon voi parkkeerata useampia autoja. Takapiha menee asuntojen välillä keskeltä puoliksi, eli B-puolikkaalle jää enemmän sitten viheraluetta ja A-puolelle jää enemmän sitten autotallin edestä tilaa kalliomurskeella. Molempien asuntojen etuovet on katoksen alla, joten ei tarvitse siinä sateessa sitten avata etuovia. Ja koulut löytyy tietysti kivenheiton päästä, niin koulusta pystyy melkein näkemään sitten Horrontielle asti. Siinä oli Horrontien taloesittely. Kiitos, että katsoit. Ja jos kiinnostuit talosta, niin ota yhteyttä kiinteistövälittäjään.